No niin, täällä ollaan tosiaan yhden vuoren huipulla, Fändervuoren huipulla Itävallassa. Ja tuolla on tosiaan ne lehmät, josta toi kauhea kilinä lähtee. Kävellään tänne näköalatasanteen toiselle reunalle, jossa paistaa kovasti aurinko. Täällä näkyy sitten Bodensee. On se siellä, vaikka tuo auringon kilo nyt viekin kaiken näkyvyyden. Täällä on aika lämmintä, vaikka ollaan yli kilometrin korkeudessa.